Morginella! Tämän V-Login aiheena on meillä Triplameekon esittely, koeajo ja testiarvosana. Tämähän on a.k.a. Mäyhemänin, eli erikoismiehen tekele. Ja muutenkin, jos erikoismiehen nämä tapahtumat kiinnostaa, niin mene siitä Erkkarin kommentista kattele se kanava. Mitä Mikko nyt? Laitetaan linkki siihen Erkkarin videoon. Laitetaan linkki Erkkarin videoon. Ai niin, tähän videoon tulee linkki Erkkarin. Niin, sillä saattaa olla tästä video. No en minä tiedä, mikä siinä on. No ulkonäkö on 8 vai 9, eli varmaan semmoinen 8,5. Tää on niinku Erkkarin laitteeseen todella pitkälle viety niinku tyylikkyys. Tää on kyllä tosi hyvin tehty. Vähän ehkä just jotakin pikku sipistelyä, niin sehän toimisi sille. Tuohon saa laitettua kalja. Saako tämmöisellä aijamman? Ja nämäkin on ihan siististi tehty, nämä käännöt. Vähän vaikuttaa, että kääntyykö tarpeeksi, eikö käänny. Se, mikä minun ihmetyttää, että tässä on 3 näitä. Eikö niin kuin vaikka 2 rengasta jotenkin loogisempi, mutta 3, keskellä 1. No, laitetaanhan täältä voimoa pitäjään. Laitoin tehottomalle moodille, eli ykkösmoodille, eli pullapöksymoodille. Oho. Päätty muista niskaa. Hei! Ei ihan mahu. Saako mahtu tää kääntö tähän? Kyllä se onnistu. Mode 3 päällä. No, potku lauvalta. Potku. Ei se nyt niin kovaa lähtenyt. No vähän kyllä tää kääntyvyys on, että tässä ajaisi jotakin semmoista järkyttävän kokoista maasturi. Mutta yllättävän hyvin tuo kaareajo niin kuin meni. Pitää kokeilla sitäkin 3:lla, mutta... Oho! Oho! Niin muuten onkin. Aika kova. Pitäisikö meidän lähteä tätä ulos kattelee? Se 20 vähän vatkaa sinne sun tänne. Ei oo ehkä vauhti kestävyyttä, en oo pitkään aikaa ajan. Kiihtyvyys on aika hyvä. Tää on varmaan tämmöselle jollekin papparaiselle aika hyvä. Pystyskö tällä tekemään? Vettääkö kaikki renkaat? Tulee iso alamäki. Oho. 25! Enempää en kyllä uskalla ajaa! No niin, äsken kävin vetämässä tuolla huippunopeudet ja tuota... Jännäksä se meni, mutta meillä oli pieniä teknisiä ongelmia. Nyt mun jännitys ei tullut, mutta 25 kilsaa sain tauluun tuohon alamäkeen. 24 sain tasaisella. Toiseen suuntaan ajaen meni muistaakseni tasaisella 22, eli 2 kilsaa sieltä tuli. Pikkasen siinä on jotakin, kun niitä on 3, että miten se vetää, niin siinä on jotakin tuota semmoista pientä fippastekkeliä. Mutta tuota, aika hyvää. Yli 20 kun menee, niin vähän nää rupee... Hakee, mutta kyllä se kestää, mutta se hakee silleen tälleen näin selkeästi sitä, että ei se niinku vakain mahdollinen oo. Aika nopeasti kiihtyy kyllä 20. Nyt otti potkut ja noin.
Mennään 3 kilometriin. Tää menee meille 2 päällä. Paljon menee yhä. On kyllä vähän vaarallista. Täppöä. Ei me voi täppöä mennä. Jos mä en vaan luota tähän penkkiin. Jos tää pääsee irti, niin mä en lennä selälle. Hei, minulla lähtee hampaat. Kaksi päällä maksimi. Kyllä me 20 kinkitetään. Ja se on siinä. No niin, nyt tulee huippumaksimi terkkarin vehkeelle. Eikä se oo ku menoksi. Suoraan riittää. Nyt kiihtyy hyvin, 15 jo taulus, 2-1. Kiihtyvyys on kyllä aika kova. 2-2. 2-3. Vieläkö se kynkyttäisi? Pieneni vaan 2-1. Nyt otetaan vielä täältä tää viimeinen juttu, mihin tää on tehty. Eli perää kärtsetään näin. Täällä istuessa tulee fiilis, että onko se erkkari ollut ihan tosissaan tämän homman kanssa. Mutta tää on vissi, tää on niinku se lopullinen kesämopedi. Äsken ajettiin racing modella ja nyt lähdetään rannalle paistaa makkaraa. Terve! Tällä ei varmaan ajeta täysillä. Eipä! No, mikäs meillä on tässä meininki? Katsotaan, jaksako tää vettä 2 päällä tälle, että on peräkkä. Suti! Tule! Emme ehkä sit uskalla mennä täysiä tonne alamäkeen, kun... Tuolta on kärrykin niin huonosti kiinni. Ai niin! Mikkonen saa uudet hampaat sun etuun. Ai niin, muuten se ei pakosti kestä. Se oli sillä yhdellä ruuilla vaan. Niin, pari milliä vaikka. No, 6 kilometriä. Vähän loppukiihdytystä. Tulee. No niin, otetaan nyt arviot, eli tiukat faktat pöytää. Elikkäs ulkonäkö, siisteys. Nytkö saatiin, eka arvioitiin tuota, nytkö saatiin tämä, tuo, hauskuus. Ulkonäkö sanoisin, että siitä annan 10 tai 6/5. Ja tää on kuitenkin sen verran hyvin tehty, että tää on niinku tää näyttää tosi hyvältä. Otetaan seuraavaksi, meillä on ollut erkkarin kanssa, kun on arvosteltu, niin tämmönen niinku tehopelottavuussuhe. Niin mennään sitten toiseen päättyyn, että jos tässä on niinku 10-asteikko, niin tää on ehkä siellä 2. Että aluksi vähän niinku pelotti, kun tuntuu, että nuo saattaa hajota, mutta heti kun rupesi luottaa tuohon masinaan, niin sitten tämä tuntuikin jo vähän semmoiselta semmoiselta tuhnulta. Sitten mennään ajettavuuteen. Ajettavuudesta me napsasin siis semmoisen 7. Tämmöiseksi laitteeksi erinomainen ajettavuus, mutta ei kuitenkaan niin kuin silleen, että sitä voisi niin kuin ohjastella. Se on vähän heikko niin kuin kääntymään. Kahdella pyörällä kun oppi ajamaan, niin silloin se rupesi kääntyä silleen, mutta toki se pitää vetää vähän hitaammin. Erikoismainointa, mikä oli tosi siistiä, pitää tästä näin. Eli kun täältä painat jarrua, niin se ottaa tälle puolelle ja tälle puolelle, niin jarruttaisi voi eka ottaa tälleen ja sitten päästään vaikka toisen irti, niin sä saat vedettyä sen tälle linkkuun ja sä voit lähteä sitten sinne. Eli tässä pystyy jarrullakin vaihtaa suuntaa. Siitä iso thumbs up erkkarille. Eli ohjaus voisi olla semmonen niin kuin 6-7, 6 ehkä. No sitten tämmönen niinku tavarasiirto ja kaverit kyytiin, niin tähänhän mahtuu, että nyt ei tietenkään ole jengiä, jos olisi ollut, niin Mikkosen kanssa kuitenkin kokeiltiin, niin 2 päällä oli ihan nakki mennä. Varsinkin jos laittaisi silleen, että oltaisiin peräkkäin niinku tiedätkö normaalisti, niin sillähän pystyisi vetää täysiä, tai ettei vetää aika kovaa jo 2 päälläkin. Se oli hauskinta, kun Mikkonen meni tuonne kärriin. Se oli mun mielestä hyvin niinku vedetty. Eli kyllä tästä niin kuin tavaran kuljetukseen, niin jos printeri on tuossa aika lailla 10, niin kyllä täällä nyt 2 pistettä saa. Semmoinen ehkä niin kuin teknisesti kehitysaskel voisi olla, että tuossa olisi pikkasen, kun tuo on nyt ihan tasainen tuo homma, niin että siinä olisi pikkasen semmoista niin kuin
akselia, mikä pääsisi elämään siellä. Mutta toisaalta tällä ajetaan ehkä enempi asfaltilla, niin onko se sitten tärkeää, en tiedä. Mutta jos tämä olisi, niinku, jos tämä olisi niinku kaksi lautaa yhdessä nelivetoon, niin sitten se, että se vähän tasapainottaisi, niin tässä tuli aina välillä niitä ongelmia, että se vaan niinku sutii siinä paikallaan. Kyllä mä sanoisin, että joillekin vanhuksille kauppareissulle niin ihan täydellinen laite tuonne noin. Ja ehkä se erkkari teki itselle tämän sitten, kun se loukkaantui, niin tällähän se saisi hyvin tuotua tuolta kauppatavarat. Seuraaviin testivideoihin tosissaan erkkarille paranemisia ja hyviä fiiliksiä. Ja tuota, mitäs muuta piti sanoa? Kyllä näitä Bisonimafian pipoja saa vielä jonkun verran tuolta meidän verkkokaupasta. Käykää hakee ennen kuin loppuu käsi. Meikäläisen suosikki on tällä hetkellä oranssi, koska mulla on oranssi paita. Huomenna saattaa olla vihreä ja ehkä harmaa ultimaattinen suosikki. Ja se musta, missä se heijasti, on kanssa hyvä. Verkkokaupan linkki alapuolella, Erkkari Channelin linkki tulee tähän eteen. Ja tuota, ei siinä mitään. Kiitos Erkkari, että saatiin testata ja annettiin kunnolla mäyhemiä. Seuraavaksi ruvetaan miettimään, että miten tämä masina saataisiin sketsiin, koska jotenkin me enää sitä, että tupeet olisi tällä hotdogkeja. Ovelta ovelle. Mutta sitä sketsiä odotellessa ei muuta kuin heissoli vei ja seuraaviin vlogeihin antaa mennä!